Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 15 pelaamista suoraan mun tällä morjesta. Huomenta, huomenta, prompto please. Prompto, morning, morning prompto, morning Ignis, morning, morning Gladio, morning, morning Eos. Kyllä, sidequestailua, eikä sinne sen kummempaa, huntteja ynnä muuta. Katsotaanpa, oliko meillä jotain huntteja jo käynnissä, niin niitä voitaisiin alkaa tekemään. Ja huntithan oli merkattu, niitä ei ollut mitenkään erikseen merkattu millään. Eikö oli ne jollakin värillä? No kävästään tuolla ainakin juttelee ensin, että oliko täällä jotain huntteja. No, sorry mate, sorry mate. Moro, takka. Takka tuli. Täh? Just y'all. Two boys. Hunts. Take your pick. Joo, tuota ei lähetä vielä tekemään. Näitä ei näköjään vielä sai auki, koska en tiedä miksi. Indeed. Ehkä ne aukeaa jossain tietyssä eventissä, vähän niinku tämä aukesi tietyssä eventissä. Joten joo. Elikkä täällä nyt ei ole mitään huntteja. Niin, mihinkähän tuota niin mentäs sitten vuorostaan yrittää huntteja tehdä. Ja nyt te oikeastaan itse ottaa semmoista, että leikkaa limaa askartelee. Ainako ei mitään sillä hirmusta tapahdu missään, niin kuin, että mikään questline ei lähde etenemään, niin sitten niin kuin, ottaa itseä tosiaan leikkailee ylimääräistä pois. Ja muuten kyllä niin kuin edelleen samalla tavalla kuvailen. En minä släkkäile offia, mitä? Mutta tuota niin joo. Leikkaillaan sitä mukaan siihen pisteeseen, kun jotakin oikeasti alkaa tapahtuma. Joten, autoja, olisikohan meidän quest location, mihin mennään mahdollisesti tuota niin? Mihin tämä haluaa meidän menevä? Se haluaa meidän menevän tonne, aivan. I wonder. Että tota niin, questejähän tässä on vaikka kuinka paljon tekemistä moneksi tuntia, ai että, feels good. Mutta se, että mistä osaisi aloittaa, niin tämä on asia erikseen. Mutta no, ehkä me aloitetaan tekemään tästä niinku yksi kerrallaan alaspäin näitä questejä ja näytetään sitten, kun sieltä jotakin semmoista mielenkiintoista tulee tyyli. Semmoista lyhyttä leikkailimaa askartelua varmaan luvassa. Joo, mennään vaikka tuosta nyt sitten tuo hoitamaan ekana. Massitkin alkaa kyllä loppua, että pitää ruveta käärimään lisää. Oh no. No, kaikki aikana, kaikki aikana. Really looking forward to Iris's cooking. No niinpä. I didn't hear that. No niinpä. Don't be that way. It's different when a girl cooks for you. Tottahan toki. Mä oon vähän erilaisempaa tuota. Oma tunnelma. Anywho. No niin, mennäpä kahtoon, olisiko meillä tuota niin pottupelto missään kunnossa täällä. Oha, se osakin kunnossa. Harvest. Joo. Living of the land. Kaem carrot complete. Ignis, tuliko ideoita? You the ones working this garden? Joo, kyllä. Who are you? Oh, sorry. The name's Tony. I run a restaurant not too far from here. On the hunt for some high quality produce. You really? Have a great plot, perfect for growing all sorts of produce. Any chance you'd be willing to part with some? I pay good gill. Ihan oikeesti good gill. Tony, a local restaurant proprietor, is partial to Kaim Carrots and he will offer you various items in exchange for them. Okei. Okay. Yks 500 gilliä. Ulwat berries, auto parts, weapons. Joo. 500 gil niinku yhdestä porkkanasta, se on aika hyvin. Yks porkkana niin 500 siitä. Meillä on kolme, niin me voitais tommonen ottaa. These trees look great! My cooks and customers are gonna eat these up. I'll be joo. Back to buy whatever you're willing to sell. So let me know if you got your veggies. Lähde vielä mihinkään. Better talk of the town. Joo. Mind if I take some off your hands? Miten se nyt on jo talk of the town? En tiedä. Ulvaat berries. These greens look great! My cooks and yes. Customers are gonna eat these ne up. Kyllä syö I'll nämä käsistä tai jotta. So let me know if you got any leftovers. Joo. Sure thing, matey. Katsotaas. Joo. Sitten, että mitä sä Nokti sinne laittoit, niin no idea. Voinko mä laittaa useamman kerralla, koska tässähän on oikeesti
tilaa, vaikka kuinka paljon. Eikö? Wow, really? Olet sinä heikko maa, Jussi Nokti. Oh well. Ei se mitään. Nyt on ainakin sitä laitettu eteenpäin ja sitten siellä kasvaa rauhassa, niin sitten voitais kahtua. Tota ei vielä välttämättä päästä tekee. Siis voisi olla ihan kummasti helpotusta, jos lukisi, että onko meillä tuo tavara, niin sitä ei tarvitsisi aina lähteä ehtiä. No ihan varma lukkeeko se täällä. Glasgem Stone. Ei. No. Chase that chocobo. Joo, no otetaan vaikka tuosta seuraavana. Ja aivan muuten, nytte kun muistaa, niin sulle Noise Blasterin tilalle laitetaan Circular Shaft Plus. Kyllä tulee ja damake. Quicksilver saa olla. No vissiin taisi olla kaikki ne parhaimmat mitä on. Eiku Radiant Lance on vielä vähän parempi. Otapa siitä sellainen. Hyperion on se paras mahdollinen ja tämä vissi oli myöskin. Vai oliko vielä parempi? Riippuu mitä strategiaa tykkää, mutta kyllä mä otan tompittaa ton Black Prince. Maze of the Fears, niin totakaa mä vielä testan. Ja tuonne me nyt laitetaan tilalle vaikka... Riverlance? Maze of the Fears, niin sitä pitää lähteä jossain vaiheessa testaamaan. Niinkö? Storm's gonna ruin my hair. Oh no. Sure whether it's a storm front. Joo, mutta anyways, sitten lähdetäänkin Wizzille juttelemaan Chocobo Ranchille ja lähdetään katsoa, että minkälainen questline meillä siellä on odottamassa. Tässähän tämä päivä menneekin näitä erilaisia questeja hoitaessa. Ei siinä mitään. Let's do this. Hop! Resprint get! And then... the tunnel. Nyt ei kyllä vihti lähteä lentoon. How about now? Yksi asia voisi ottaa ja testata, kun päästään tältä tunnelista ulos. Että lähteekö Ignis myöskin lentämään ja... jos se lähtee lentämään, niin... meneekö se edelleen sitä questlinea kohti ja osaisiko se vähän tarkemmin ehkä laskeutuakin? Mä olettaisin, että se osaa huomattavasti tarkemmin laskeutua, mitä minä. Koska jossain vaiheessa meidän pitää käydä tämä auto korjauttaan, tämä on ottanut vähän osumaan. Tai nyt vielä niin pahasti kuitenkaan. Sitten kun mielellään tulisi joku pitkä suora, missä lähteä testaamaan. Kyllä siis sidequesteja haluaa itse tehdä aivan tajuttoman paljon. Siellä on semmosia oikeesti niin paljon, mitä haluaa tehdä. Kaikki mitä on aktivoitu ja sitten hirmuisesti ei vielä kaikkia näitä muita kaupunkeja, mitä tässä maailmassa on, niin ehtinyt edes tutkia, niin kuin Altishia. Altishaa. Miten lausuttiinkaan. Mutta sitä vesikaupunkia ei kerennyt hirmuisesti itse tutkia, niin sielläkin on vielä vaikka kuinka paljon, tuhottoman paljon oikeasti vielä paikkoja tutkittavana, questeja tehtävänä. Oh my lord! Oi että, lämmittää kuule sydäntä. Koska itse olen juurikin tämmönen, että postgameista tykkään niin tajuttoman paljon. Että kun siellä on vielä lisää tekemistä, niin ne on aina tervetulleita. Yksi semmonen lempparipeli, missä niinku oikeesti on postgame tekemistä aivan tajuttoman paljon. Sadat tunnitkaan ei tunnu riittävän niinku joillakin, jotka haluaa kaiken mahdollisen tehdä. Ja sellainen peli, jonka itse haluaa myöskin ottaa joskus ja uudelleen koko ajan ja alusta asti pelata, niin miksei vaikka myöskin kuvata? Nimittäin uusi semmonen sarja, RPG-peli nimittäin Dragon Quest, niin siitä sarjasta oma suosikkini Sentinels of the Starry Skies, eli Dragon Quest 9. Siinä on kuulkaa niin paljon tekemistä, että herranjumala, päätä huimaa. Siihen on niin paljon kuluttanut joskus aikaa. Eikä kaikkia edes ole vielä pystynyt ja saanut tehtyä missään niin kuin, ihan vanhemmissa tallennuksissa. Mutta kuitenkin. Niin siinä kuulkaa, jos jossakin riittää ja tekemistä. Sentinels of the Starry Skies, upea Dragon Quest, yksi omista suosikkeista. Aivan niin kuin helposti. Boundless Ocean, Final Fantasy 3:akaan on pelannut niin pitkään aikaa, että harmittaa. Koska tämä on... kylmät väreet kulkee, tämä on oikeesti niin loistavalla tyylillä luotu Final Fantasy. Oh, the feels! Ai että! Niin kaunista ja sopii kyllä tähän maailmaan myöskin, kun kuuntelee samalla. Nämä kylmät väreet oikeesti... oi että! Oh,
Feels so good, man. Nyt ehkä päästään lentoon, jos Ignis haluaa lentää. Kyllä Ignis haluaa lentää. Fuck yeah. This is awesome! Kyllä, tämä on niin upeata. Awesome. Mutta ohjaako Ignis meitä? Katsota. Vapauden tunne. Regaalialla lähetään taivaalle, niin onhan tässä jotain eeppistä kyllä. Oh, so beautiful. Kyllä se näyttäisi Ignis menevän automaattitasolla ja lentävän. Jaa, löytyy joku parking spottikin. Okei. Okay. Minä tulen tuon monsterin, joka tuolla on, niin kyllä haastamassa. Ei oo siitä kiinni. En tiedä kuinka kauan menee, mikä strategia vaaditaan, mutta minä sen etsin ja minä sen pieksen. Joku päivä. Joku päivä, sitten kun minä olen siihen valmis statsien ja leveleiden puitteissa ja itemeiden ja kaikkien puitteissa, niin sitten. Sitten mennään kyllä adamantoisen pieksemään. One of these days. Mitä? Ignis, please. Pretty damn windy. I can't see a thing. Joo, täällä pallo. Sitten chase that chocobo, find the weekend chocobo questline, hoidetaan seuraavana alta pois. Paitsi että sinä tarvitset varmaan jonkun... I can't just leave my car and walk home. Joo. Repair kit. Eikö meillä ole? Meillä pitäisi olla. One tune up too many. Deliver the repair kit. Eikö meillä ole? Talk? I can't just leave my car and walk home. Eikö mulla ole muka? You need a... Eikö mulla ollut? Okei. Okay. Okei. Minä olin ihan varma, että mulla olisi ollut repair kittejä vielä mukaan. Bye. Sieltä satan. Kilimäärä 666, joo. Eikä siinä. Annetaan mä nyt sille yksi repair kitti tästä, no. Niin. Sinunkin pitää oikeasti äijä hommata. Tämä on ihan kätevä, tämmönen autokauppa. Täh. Kauppa mukana taskussa. You saved me a long trek. No joo. Ja hommappa tämmönen itsellekin. That couldn't have gone any better. Joo. Pikainen sidequesti saatiin ihan aavistuksen verran expaa, mutta 100 maksettiin ja paljonko me saadaan takaisin? 900, no niin. 400 voittua, niin mikäpä siinä. Mutta sitten tonne. Chase that chocobo. Pitääköhän meidän tyyli... Mitenköhän? Pitääkö meidän niinku juosta sen peräänsä täällä ehkä tai... No mitä pitää tehdä, mutta eiköhän toi kohta selvi. Fossil vyydy. Stinkin' hard. Then lose the jacket. Pääsisikö täältä kiertään? Pääsee, hyvä. Ah, there you are. Oh no. She's in a bad way. We've got our own tails to worry about first. The hunt is on. Okay. You asked for it. Tää on aika hias käyttää, se tuli saman tien huomattua. I know. Come on, ossu, ossu! Knocked, please! Jop. Nyt ei kyllä huomannut. That's crossing the line. My hand slipped. Joo, vähän sen lipsahti. Nothing to it. Okay, check. Hurry up and heal the chocobo! What does it need? Damn it. Fresh out of meds. Mitä se tarvii? Joo? What do you need? Fresh out of meds, mutta mitähän sä tarviet? I don't know, onko se aina potioni näille tai jotain vastaava? Koska viimeksi ainakin oli potion, niin onko se aina sitten toi questline mukka, että chocobolle potion? Vai... Vai miten? Ei? Eikö se selvi? Jos pitää jotakin myydä ylimääräistä pois, niin myydään pois, mutta... En tiedä. En tiedä, en tiedä. Shop! Ding dong! Ostetaan nyt tommonen ja ostetaan nyt varalta haepotionikin. Käyttöön se tulee kuitenkin. Jos ei chocobolle, niin sitten ihtelle. Ja kokeilemassa tämmöstä. First. Wait, what? Te tulitte takas. Hop, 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 hop. Tässä on pieni grindailuspotti näköjään. Osittain ainakin. Let's be done with this riffraff. Oh. Right there.
No eipä siitä saa kun sataa se expo, niin sinällään aina turha, mutta oh well. Kokeillaan nyt. Joo. Working on it. Use a potion. Okei, se on potion. Potion per Jacob. Nähtävästi. Ainakin aluksi. Tiedän montako questia, mutta noin, nyt se on taasin kunnossa. She's better already. Talk about a weight off. Totta, totta. Se yrittää mennä sisälle. Ja nyt se meni pois, okei. Report back it's to Wiz. It's not the safest place for chocobos. Wiz says many have already fallen prey. It's not like you can round them all up and put them in a pen. That's just the way things are out here, I guess. Niin. Vahvat selviytyvät, minkäs teet? Se on se luonto. Kova luonto. Joo. Sitten, autokuestia. Joo. Sinne vain. Sajan tuo palautettua mahdollisimman äkkiä. Avaireen luonto. En tii, kahvi. No niin. Must have blown a gasket. Mene. Sounds like a job for Cindy. Who okay. else? No eipä kyllä ketään muuta ole. Mutta hoidetaan se tossa myöhemmin. Sitten katsotaan, olisiko sulla joku questilla, niin tässä välittömästi uudestaan aukikin. Sillä se on ainakin tuon tossa. Se saa jää hoidettua alta pois. Looks like y'all got good news. You save her? Yep. We got there just in time. Heck, kyllä. In any good time. It's usually bad news, and I was bracing myself for more. Sometimes I get to thinking maybe keeping chocobos ain't in accord with the laws of nature. Nee. But them fellas are just too darn adorable. Anyway, I'd like y'all to have this by way of thanks. Okay. Quest complete. 2 000 expaa ja sitten mitä ne muut palakinnot tässä oli? Oliko ne jotain siemeniä? Walrus seeds. Cucumber seeds. Pineapple seeds. Lemon seeds. Kaikkia ei mahdollista. Oliko vielä? Quest, onhan siellä. Noniin, auki vaan. Howdy there. Howdy, partner. Y'all got some time to spare? Kyllä, kyllä, kuule, vaikka kuinka paljon. Maybe y'all give me all you got. Chocobos. See, they ain't yellow like the regular birds. Joo. They're disappearing from these lands. Disappearing? Seems like there's less of them every year. Olisiko valokuva? But I got word that one laid an egg. Really? Is that right? Good news. Surely is. Except the mother bird's gotten hurt. No niin. Some hungry critters bound to come across them before long. But because folks' lives ain't in danger, the hunters refuse to lift a finger. What guess the? It's up to us then. We'll see what we can do. Kyllä on melekossia tyyppejä, jos ei chocoboja mene auttamaan. Come on! What the fuck is wrong with them? Okay. Sitten jutellaan sulle, kun tässä vielä ollaan, niin... Gotcha, dun. Kyllä, kyllä. Vähän sen klitsaa läpi tuosta toi viitta. Mutta ei se mitään, se on kuninkaan viitta, se saa klitsata läpi, jos se haluaa. Okei. Okay. Mulla on kaikki suoritettu ja... Down them in their hill something. Night time. Elikkä se ei oo vielä night time tai jotakin. Eikö? Y'all come back soon. Se näyttää minusta melko yöltä. Mitä? Siis yksi yöllä. Mitä? So what are you on about? Miksi se ei ole auki? My birds have all got their feathers ruffled. Hey? You must be rank 3 or higher to join this hunt. Okei, okei, aivan, sen takia. Y'all tuo oli unehtunut. Joten no sitä ei ainakaan vielä päästä siis hoittamaan. Minnekähän se halusi, että me mennään toi Jacob Questline hoitamaan. Katsotaan, se on niinku Vesper Poolissa, okei. Joo, koska otetaan nyt yksi tyyliin teema kerralla ja hoidetaan näitä Chocobo Questeja, kun tässä kertaa ollaan. Mikä tässä on? Tämä on vissi ollaan luettu. Kyllä, vissinkin ollaan luettu. Ainakin mä muistasin. Joo, I guess. Hii. Nyt ollaanpa sinulle tässä samalla. Howdy. Howdy, partner. Lots of good stuff in stock. Joo, katsotaas. Kuitenkin tietää, että silloin Chocobo pulassa, niin hommataan tommonen. Ja tiedän, että montako niitä tulee vielä jatkossa, niin hommataan nyt sillä, että niitä on ainakin 5 valmiina.
niin ei heti lopu. Se nyt haittaa, että näitäkin on hyvä määrä ja... No jaa. Sitten kun muistas, että missähän se oli... Se tuota niin se yksi... auto... Tarrat ja maalit ynnä muut, mitkä itse halus laittaa. Semmoinen oikein rock'n'rolli teema, niin sen voisi alkaa myöskin jossain vaiheessa laittamaan, sitten kun ei mitään muuta ole rahalle tarvetta, mutta eipä sitä vielä tarvi. Mitä? Picture. Take photo. Onko tätä tehty? Take a shot from here. Good call. Now onkohan tätä otettu? En tiedä, otetaan nyt kuitenkin. Let me get this shot. Joo. Oh, love the lighting. Joo. Can I see the photo? Show me the photo. Ui? Okei. Vissiinkin pitäis itse mennä sinne ajamaan, jos haluaa ajaa, vai pitäisiköhän meidän... Tätäpä... Onko se tämän kautta aktiiviseksi? Ei, ku... Only you can keep our nest safe. Joo. Oh, sorry, mate. Käväs sitä nyt hakee noi expat. Ja sitten seuraavana päivänä jatketaan questlinea kohta. Yeah, gotta hurry. Those poor chocobos need our help. Ihan totta. I hear you. Let's go. I hear you. Right. And don't forget the medicine. En unoha. Muutamia kertoja olen unohtanut, mutta nyt en enää unohda. Joo. Noin, sieltä expat-täkkiä. Ja sitten Ikillä oikeastaan punertavat hiukset nyt vuorostaan minusta sopisi kanssa. Osittain vähän oranssiakin siellä täällä, mutta onpa muuten siisti. Siis kyllä tähän niin tarvitaan se jonkinlainen mahdollisuus... Quit it. What is this? Jonkinlainen tyyliin luoda ja muokata näitä hahmoja, että jos haluat jonkun hiusten väriä vaihtaa esimerkiksi. Niin kuin näistä kuvista ollaan nähty, niin sieltä voisi oikeasti vaikka ja mitä tehdä. So cool, in my opinion. Joo. Sitten lähdetään sinne Chocobo Questi hoitamaan välittömästi tästä... Näh! Oi. Täh. Must have blown a gasket. No parhaana. What a drag. A dragelson. Täällä bolla. Suht lähellä ainakin. Mutta ennen kuin mennään tuonne sitä Chocoboa hoitamaan, niin... Käydään nyt hakemassa täältä nämä... Absorbit. Mitä? Hakemassa nämä dravipointeista nämä magic-elementit ynnä muuta ihan aluksi. Kerta huudeilla olla. Miksipä se ei? No, sieltä tuntuu. Sitten Blizzard on siellä. Get it now! Ice, baby. Tää. Joo. Ja sitten Chocoboa auttamaan. Nyt tää näyttää oikein hienolta, kun kerrankin täällä on semmonen hirmuinen vesisaja ja sumu, niin nyt tästä erottaa paljon paremmin nämä värit. Kyllähän täällä yhdestikin oltiin... Man, it's hot. Ja hyvin erotti niitä värejä ynnä muuta, mutta... Mutta tota niin, niin... Oli melko... nopeatempoista taistelua silloin. Ei meinannut pysyä perässä. Yeah, they must be close. Jossain täälläkö? Joo. Chocobo, where are you? Joo. What in the world? We have to drive them. You will not take the egg. Hey, come on. Up. Not missä sinä olet? Siellä sinä olet. Oi, että kyllä tällä tekee tämä kestikö ossu. Joo. Hei, Lokkon, niin nyt te pitäis saa ja johonkin sieltä sinä alas. You will not eat them! You will not eat the chocobos! Not on my watch! Come on! Come on, Noctoy! Kyllä. Getting by! Die! Oh, Shahagin! Come on! Oliko se siinä? Se oli siinä. Done and dusted. The egg is safe. But where's the mom? Missä äippä? Äippä! Äiti! Pick up?
Do I wanna pick it up? Ehkä. Onko meillä tavaravientiquesti? I don't know. It's too warm. We gotta get it back to Wiz before it gets cold. Right, let's move. What, really? Really? Okay. Tämä oli odottamatonta. Meidän pitääkin ruveta viemään toi chocobomuna Wizille. Sinne sitten niinku lämpimään ja se siellä sitten kuoriutuu. Siis mitä ihmettä? Oliko ne syönyt se äidin täältä, kun en tiedä, että mitä tässä nyt tapahtui? Vai sitä chocoboa varmasti tullut vastaan edes? I don't know. Nyt on kyllä niin pahassa kunnossa tuo lasi, että auto, quest location, sinne vaan. Fast travel, let's go. Smoothie. Aivastuttaa taas. Kannimmäinen. Päivä käynti. Avoita papa. Anteeksi, mitä sanoit? Vils Tihman. No niinhän se on kyllä. Kyllähän sitä kohta. Mennäänpä nyt ensin tämän munan viemään. Se sanoi X. Se ei sanonut munia. Eiku mitenpä se meni. En muista. Vanahan joku ohjelma. Mikähän se oli? Kyllä. Chocobo. Chocobo egg. It's still warm. You leave it with me. I'll look after it. Hienomis. We never saw the mother. Niinpä. That's a shame for sure. But y'all saved the egg at least. I'll take good care of it. Make sure it hatches. Hyvä. Good luck. I'll send out word when it does. Y'all be sure to come and see the chick. Kyllä, totta, ehdottomasti me tullaan katto. I was planning on putting these vegetables up for sale. Saataiskohan me jopa nimeä tässä? As a token of my thanks. Joo. No better place for that egg than with Wiz. Totta. He knows what he's doing. We gotta come back, guys. As soon as the chick hatches. Of ihan course. Totta. Välittömästi sitten tullaan takaisin tsekkaamaan. Oh, äläpä mene häiritsen Chocoboa ja anna niitten nukkua siellä. What have you done? You almost done goofed. That what you done. Oliko vielä? Wait for the egg to hatch. Okei, elikkä siinä on vielä toi. Sanoiko se, että kauan kun meidän pitää ottaa? Quests. No siis se ilmoittaa sitten aivan. Joten se on nyt siihen asti tauolla. Perfect landscape. Mä mietin, että tota niin voitais käydä Sindyä ainakin jututtamassa. 4-5. Tämä kiehto kuulostaa hyvälle. Mutta tota niin käydä Sindyä ainakin jututtamassa ja auto korjaamassa. Jos me voidaan tehdä fast travel sinne, en ole ihan varma. Tuota Chocobo, kisaamistakin haluaa itse testata, mutta se on sitten jossain vaiheessa. En ole varma vielä, että milloin, mutta sitten jossain vaiheessa. Expat tästä nyt talteen ja sitten Hammerheadiin korjaamaan auto ja sitten Sindyn questi vaikka tehdä tässä autollessa. Mitähän mä kuuntelisin sinne samalla? Listen, Oct. I have got this insatiable urge to take a photo with the Chocobo. Can we go? Like right now? Like right now? No, mennään nyt ottaan kuva. Tässä olisi niin kiireä. If you really want to, sure. I do. I really do. Oh man, where should I get the shot? I wonder. Tämä on oikein hieno kappale. Rauhallinen ja kaunis kappale Final Fantasy 13. Dust to Dust. Tämän parin on muutaman kerran tullut nukahettua myöskin, jos on peli jättänyt sinne päälle ja alkanut ramaasemaan niin paljon, koska tunti taas tolokulla pelannut putkeen, niin sitten tämä, jos on jäänyt soimaan taustalle, niin kyllä on tullut nukahettua ja kuunneltua se joku 10 tuntia. Oikein rauhaiset, relaksoituvat unet. Ei siitä mihinkään pääse. Joo. Mikä vasta nyt ottamassa sitten yksi kuva, kun tällä kertaa on ollut. Oh, kueh kuulu. Kuehket. Joo. So
Hei, tässä on questi. Y'all be sure to come and see the check. Kyllä, kyllä. Okei, okay. Mä luulin, että oliko joku uusi questi. Elikkä... Niin, no toi oli aktiivisen. Tästä kuva, no niin. Take the photo. Take a shot from here. Tulee hieno kuva Chocobojen kanssa. Ja upeilla näillä varusteilla myöskin oikeasti tyypeillä on nämä... Kuninkaalla hänen omaa pukunsa ja sitten tyypeillä nämä... mikähän se nyt oli? Crown's Guard? Let me get this shot. Olikohan? Kuitenkin. Oh yeah boy. Joo, talteen vaan. Siistit värit oikeesti, kirkkaat värit. Ai että toi oli hieno. Love the lighting. Kyllä, kyllä. Chocobo. Ei. Joo, minä seisoin sinun ruuan päällä, anteeksi. Minä huomannutkaan. Sitten yrittää uudestaan. Resume. Everything in order. Yep. Yep. Mm-hmm. Yep, yep. Kokeillaan nyt uudelleen. Let's mosey. No mitä nyt, Prompto? What now? So niin. Now, haven't taken pics of whatever catches my eye. Ah. But what do you want to see? Hetkinen. Gladio. Gladio vuoro. How about more shots of Gladio? Gotcha. I'll see what I can do. Alright. Prompto will take more pictures of Gladio until resting again. Good riddance. Mä en tiedä. Jostain syystä mä kuitenkin tästäkin nautin, vaikka tässä ei hirmuisesti mitään edes tehdä. Mutta siltikin siitä löytää ne upeat elementit, mihin niinku uppoutua ja tykkää niinku vaan olla ja ihmetellä. Kyllä tästä myöskin nauttii. Ja sitä varten maailma on ympärillä täynnä sidequesteja, tekemistä, tutkittavaa. Jos haluaa välillä lähteä auton kyytiltä pois ja lähteä niinku jalottelemaan tekemään jotakin. Kukaan ei todellakaan niinku pakota, että sinun on välttämätön pakko nyt aina, jos sä johonkin päätät lähteä, niin loppuun asti istuttava autossa se minuutista niin 5 tuntia, en mä tiedä. Niinku kukaan ei siihen pakota. Mutta sitten kun on näitä rauhallisia skenejä, että voi vaan olla ja ihmetellä. Niin on tää hienon näköinen oikeesti. Rauhallinen vaan välillä ollakin. Oh yeah. Oh yeah. So good. Ja niin kuin oli myöskin keskustelua, niin tämähän ei ole mitään muuta kuin yhtä perhanaa wallpapereita ja postikorttikuvia niin kuin tämä peli täynnä. Kyllä se on ihan täysin samaa mieltä sen suhteen.